Mukavaa lauantai-iltapäivää ja tervetuloa mukaan hetken kuluttua alkavaan Veikkaa Suomen Cupin loppuotteluun FC Jokerit, FF Jaro, Pietarsaari. Jarohan on ykkösdivarin seura. Se on ainoastaan yksi ennakkosuosikki ja se on Jokerit. Ottelussa ei voi olla kuin yksi suosikki, eli Jokerit liigajoukkueena varmasti tällä hetkellä tuntee suosikkipaineet olkapäillä. Onko sellaisia todella? No niin kuin me äsken puhuttiin, niin toi HIK-voitto viime maanantai, joka tuli kuitenkin sitten loppujen lopuksi yllätysten kautta, niin mä uskon, että se antoi meille sellaisen kikin myös tähän otteluun. Ja se on ihan selvä, että liigajoukkue vastaan ykkösdivariporukka, niinhän se pitää ollakin, että Kyllä ilman muuta. Tämä on meille hieno kokemus ja suuri tapahtuma itse asiassa. Kenttäpelaajat 3, Aki Hyryläinen, 4, Janne Räsänen, numero 5, Ari-Pekka Roiko, Iukka ja Holmgren. Ja tässä nähdään Jokereiden peliryhmittymä, se on tuttu. 5, Miika Koppinen, 6, joukkueen kapteeni Niklas Vidjeskog, 7, Paul Lindholm, Zeneli, Stenman ja Svanbeck. Ja ryhmitystä. Ja tässä jutellessani Keijo Paanasen kanssa, niin hän sanoi, että yksi muutos on tehty. Kivilompolo on tullut kentälle piilokärjellä rooliin. Ja tässä avainpelaaja ja todennäköisesti divarista suoraan ulkomailla tähtäävä jättää siis Veikkausliigan väliin. Otteluun Jaro on voittanut teikkauksen ja peli käyntiin. Fiksu liuku, varma liuku, semmonen liuku, jossa rankkarimahdollisuutta ei ollut ja niin kuin selostaja sanoi, niin oli ensimmäisenä pallossa. Ja totesit myös, Janne, kun tässä Milinkovic, ja otetaan hieman väärin, totesit myös tämän välieräottelun fani Rantanen on myös paikalla ja Kalehan on myös melkoinen futispersona. Ehdottomasti. Semmoisia persoonia suomalainen jalkapallo tarvitsisi lisää, niin se on nimenomaan jalkapallokulttuuria Suomessa, että tämän tyyppisiä fanaattisia futismiehiä on olemassa. Isot jaromiehet ryhmittävät maalituntumaan ja kaameat heidot ja Laaksonen on vaikeuksissa. Nyt on pallo Koskelalla. Koskela pelaa hyvin leveyden ja syöttää laittaa Roikolle. Roiko jatkaa Sumialalle. Sumiala tyypilliseen sumialamaiseen tapaan kuitenkin koko ajan haluaa palloa ja janoaa niitä. Sumiala keskitysmaali tuntumaan ja paikka. Roiko hyvä syöttö pystyyn ja Heliin täyttä 100 lasissa. Tekin voititte heidät kotona, eli et ollut vieras. Joo, en ole siellä tänä vuonna vierailu, mutta nyt tulee hyvä veto. Kosken lauko. Niin, Helin yksin. Hyökkäyksen kärkeänä Sumiala pyörii vieressä. Sumiala saa myös pallon. Sumiala, Lehtinen, hyvä kuvio. Erinomainen kuvio, mutta syöttö pystyy boksiin Kivilompoloille, kääntää hyvän käännön, Bell pääsee puskemaan. Vakio pelaaja, ehdottoman tärkeä pelaaja omilla avuillaan joukkueella. Vielä kerran tulee Jaro. Pallo laitaan Timo Peltola, jonka nimi mainittiin ilmeisesti ensimmäisen kerran tässä ottelussa. Ja hän syöttää ja maalintekijänä Robert Bell, vai onko Daniel Vidjeskog? Siis Niklas Vidjeskog tietenkin, menee jo nimet sekaisin, mutta väliäkö sillä? Peli on 1-0. Peltolan syöttö ja ilmeisesti maalintekijänä oli Niklas Vidjeskog ja 1-0 Jarolle. Kyllä vain. Ei Daniel Vidjeskog, ei Daniel Snellman, vaan Niklas Vidjeskog. Oli miten oli. Loistava, hyvin loppuun saakka pelattu tilanne ja Peltola nähdään ensimmäisen kerran ja hän on maalisyöttäjä. Nopea hyvä pelaaja Peltola laittaa hyvän keskityksen siihen. Kutoo 6 metriä suurin piirtein ja siitä Vidjeskog tekee idiotti varmasti volleista suoraan noin kauniisti alanurkkaan. Jaro tulee yllättävän voimakkaasti kiinni tuossa ylhäällä. Toivottavasti samalla taktiikalla. Täällä on otettu ylhäältä kiinni semmoinen 20-25 minuuttia ja sitten vähän hellitetty. Kaukaukset vielä aika tasasta on ollut. Jos me voitetaan tää peli, niin mä oon tyytyväinen. Pallo tulee Jaro-alueen Lindholmin päähän. Vidjeskog, Sumiala, hyvä syöttö. Lehtiselle tulee paikka, Lehtinen edelleen. Mutta ratkaisevalla hetkellä, kun hän haki vetoa, pallo karkaa ja Heli vetää. Snellmanin kautta pallo tulee keskialueelle Jaro-pelaajien haltuun. Ja näin lähtee Kivilompolo ylöspäin, Pellon keskellä vapaana toisella puolella. Kivilompolo on nyt vapaana toisella puolella, sinne myös pallo tulee. Kivilompolo takaviistoon syöttöön. Hyvä tilanne, hyvin rakennettu tilanne ja näin yritetään loppuun saakka, mutta laukaus. Eurooppalaisseura, jossa Tomppa on vuosia sitten nähty. Lyhyt vapari, Ristilä. Maali tuntumaan ja sinnehän se menee. Ja maalintekijä on, kukapas muu kuin Antti Sumiala. Sumiala lapika seilahtaa ja pallopussiin. Jälleen Sumiala täyttänyt paikkansa. Kritiikkiä on tullut, mutta taas Sumiala näyttää. Verkoperi.
syöttö voittomaali Helinille ja nyt 1-1 tasoitus. Se on ihan selvä. 66 minuuttia Sumiala. Aika hyvä lyhyt Jokereiden vaparikikka pallo maali tuntumaan ja paita pitkin pallo sisään. Hiukka ei vielä tule kentälle, mutta Hiukka on jo veryttelyhousut riisunut jaloistaan pois ja shortseissa vetää lämpöä ja tulee tarpeen tulla peliin mukaan. Sumialalta hyvä syöttö Paavolle. Paavola keskityys, Lehtinen ei yllä palloon. Suomisen jalasta pallo päätyrä yli ja nyt sitä piristystä tulee ryhtiä tää homma ja taas annetaan lyhyenä. Jaropelaajat virittelevät vielä omia kuvioitaan. Ristilä, laukaus ja onko pallo maalissa? Ei! Hyrylä on tulossa kohden rangaistusalueen rajaa. Räsänen on kuitenkin vastassa. Räsäsen jalasta pallo tulee Paavolla. Sumiala aivan vapaana. Paavola lähettää kierteisen pallon Sumialalle. Pallo pysyy kentällä. Aivan kuin jääkiekkokentällä 2-2 vastaan. Sumiala. Lehtinen on myös Hakkarialueen rajan sisäpuolella. Sumialan nosto menee ylhärimaan. Nyt ja pallo pysyy Jokerin joukkueen hallussa. Lehtinen liukastelee ja pallon ottaa Snellman. Kyllä on Sumiala ollut nyt viime hetkellä vahvasti pelissä mukana. Roiko, pallo pysyy edelleen mustapaitaisen musta-asuisen Jokereiden hallussa. Lehtinen. Apuna Helin, hyvä jättö Lehtiseltä Helin. Sumiala ja pallo sisään! Antti Sumiala on tämäkin ottelun kuningas. Hana maali. 2-1. Antti Sumiala, Jallis Harkimo ja kumppanit tuulettavat. Näin Jarolle vapaavat kaatajana Jokereista Ari-Pekka Roiko. Roiko, joka tuli vuoden 1998 päätteeksi yhdessä toisen entisen jatspelaajan Tero Koskelan kanssa Jokeri miehistöön. Pelannut myös FC Oulun riveissä ja käväisi myös Ruotsin puolella pelaamassa SK Jällivaaran riveissä Pohjois-Ruotsissa. Erotuomari Vuorela ei ole nyt halunnut ottaa pääroolia tässä ottelussa, vaan on antanut pelata jalkapalloa. Sumiala tulee vahvasti, jättää Snellmanin jälkeensä. Sumiala Ristilälle hyvä syöttö, Ristilä kaadetaan ja aivan selvä. Mitä? Näytti ainakin selvältä rangaispotkun paikalta. Rautiainen käy todella kuumana, viskoo hanskojaan. 4. tuomari Maisolahti menee Rauti. Tässä nyt nähdään hidastus. Hidastuksesta nähdään vuoden vaan. Koppinen puskee pallo eteenpäin, Borisov. Ja Roiko liukuu tilanteeseen ja nyt tulee maalivahti Varivoncik. Vielä kerran yleisöpyynnöstä Vitali Varivoncik ylös maalin tuntumaan. Pallotilanteessa heitto tulee pitkänä ja Varivoncik on maalin tuntumassa. Kivilompulle. Vuorolla siinä vilkaisee jo kelloa ja pilli on jo suussa. Nyt on peli ohi. Ja nyt on ottelu päättynyt. Pasi Rautiainen juoksee tavoille uskollisena välittömästi pukukopin puolelle. Rautiainen näki tarpeeksi. Jokerin pelaajilla alkavat juhlat. Jokerin joukkuetta on melkoisesti parjattukin aikaa jo julkisuudessa. Joukkueen peli ei missään nimessä tällä kaudella, viime kaudella miten vaan ollut aina kaikkein viihdyttävintä luokkaa. Nyt kuitenkin tulee palkkio kovasta työstä. Niiden helppo kulmamaali ratkaisi itse asiassa. Ei, mitä voi sanoa, että oli mahtava fiilis. Puolella soitti jätkeen, laittaa nyt kaikki peliä. Me laitettiin ihan erilainen vaihde siitä toisella puolella ja onneksi saatiin ne maalit sitten. Ja voi vaan kuvitella sitä onnen ja hyvän fiiliksen määrää, mikä Pasi sydämessä tällä hetkellä on. Ja nyt saamme lähikuvaa. Petri Helin kannattelee Antero Nymanin muistopokaalia. Ja tämänpäiväisellä voitolla Jokerit pääsee jälleen europeleihin. Joukkue kävi haistelemassa Eurotuulia Inter Toto Cupissa. Pelasi siellä hyvin, ahdisteli West Hamia. Saa nähdä mihin Jokerit ensi kaudella yltää. Harkko soitti venymiskykynsä. Jaro pelasi hyvin ensimmäisen puolen ja johti 1-0, mutta Jokerit tuli takaa ja vei Suomen Cupin nimissä.